96 päivää kaikille. Hei, me kerro miten joulukalenteri syntyi teille. Näytän nämä paperit, mitä näissä papereita on. Kyllä, tuolla kyllä paperi. Ensin paperi. Nämä on laitettu sen kaikkia laitettu. Nämä paperit laitettiin sen kaikkia tänne. Täällä joulu... tuo... Joulukalenteri kuvattuu paremmin. Tuo joulu tulee paremmin. Tämä paperi on tuossa seinällä. Näin paljon seinällä joulupaperia. Ja sitten mennään tänne. Joopaperi löytyy tuolla, seinä löytyy joopaperi, löytyy tuolta, löytyy seinä, joopaperi löytyy. Sitten mennään taas eteenpäin tätä huonetta ja väli. Sitten löytyy tästä. Tuossa seinä löytyy joopaperi, tuossa löytyy joopaperi tonne asti. Tuo ovi, joka oli joopaperi, menee. Menee tässä, joopaperi menee. Sitten mennään tänne. Eteeseen, niin tossa menee joulupaperi ja on tossa. Tässä on jo joulute. Aina se pilmalli juttu, aina sitten tossa joulupaperi tuolla ja tuolla. Ja tossakin joulupaperi tossa. Tollei. Ja tuollakin joulupaperi. Vähän lempänä mä oon purkamassa. Ja tossakin oli tuo vessa, oli joulupaperi vaan oikein. Sitten yksi huone enää, mistä on vaan yhden paikan joulupaperi löytyy tuolta. Joo, paperia löytyy ja joo, valot löytyy täältä, löytyy valot, löytyy joo, paperi löytyy vielä tosta, löytyy vielä joo, paperit. Ja tämä on kuvattu sillä lailla, kuvattu tämä joukalantinen. Me löytiin aina, mä aloin kuvaa joukalantinen kuvaa, niin tänä vuonna alkaa kuvaamaan marraskuuta, joo. Marraskuu, ennen päivä alkaa kuvaamaan joukalantinen kuvaamaan enää. Nämä laitetaan uudet aikakausi paikoille nää ja kaikki. Hei, tässä on asiat, mitä voin puhua nyt näin pitkään seinällä laittaa. Tässä on nyt tämä arvio on tässä paperi. No, mä en tiedä mitä, hei, täällä saatte veikkauksen laittaa, veikkauksen sinne saatte veikkauksen laittaa. Paperi, mä oon mennyt tähän, mulla mennyt tähän, näihin seihin. Tässä on paperi, no yhteitä paperia. Siellä on 1, 2, 3, 4 rullaa, 5, 4 rullaa. Laitte 4 rullaa lasket ja 4 rullaa, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 on tässä seinällä rullia. Plus sitten tänne menee 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pikkuruuloita, pikkujuttuja. Mä arvioin, että täällä on joupapeitä ja seininä on noin no ihan 100, mutta sitten 30, 40. Noin paikkeja täällä joupapeli on mennyt noin kilometrillä. Joupapeli on mennyt, niin tää on vähän sillä lailla, miten joupapeli ollaan. No, kuvataan, että tästä nyt on. Tässä sitten tässä ruvetaan viimeinen otos aloita tässä ja opukki jos on. Mä oon koneella ja katsotaan kirkkiä lapsia ollut ja kaiken ehkä tällä on sitten kuvattu tässä loppuun asti ja opukki on kirkkiä lapsia. Ja me on tuota uusi leffa tulossa. Mä vähän puhkeettu rahaa kirja vähän on suunniteltu puhkeettu rahaa yhteen leffaan kuljetu. Yhteen leffaan suunniteltu puhkeettu rahaa. Nyt on tuota keksivinopäkkiä tulossa. Yksi saate tulossa tästä. Pahvelaitun saate. Tässä 10 h tuntia tai 20 h tuntia täällä pahvelaitun sisällä, eikä poistu ollenkaan sisällä. Ja me haatte tulossa, että pahvelaitun on. Mutta tämmönä on tämä nyt tämä talo meillä sisuussa nyt, että tänään mä alan purkamaan tätä, niin se haittaa on tippunut. Mutta varovasti aloittaa purkamaan tätä ja laittamaan nämä paperit jollekin hienoon säkkiin johonkin. Mutta uusi leffa on tulossa. Eli minä valmistuu, kanssa oli vaikka koronankin kaikkiakin. Vähän menee aikaa, kun pitää saada noita päiväpyytä. Tuisi mulle pari leffikin ehkä vaatetta mökiltä, niin päätän kuvaamaan täällä leffaa kuvaamaan. Niin mun on leffikin vaatteet siellä mökiä kaikki vaatteet poivut. Yksi leffa mitä lähdetään kuvaamaan, niin meillä on kuvataan vanhoita uuteen leffaan. Sitten me kuvataan jääkiekkoaiheen leffa, kuvataan monta jääkiekkoaiheen. Oho, se lähti irti, ruvetaan uuden kastumien. Ja mä en usko, että
Meillä ei ole täällä. Sitten meillä on baarileffa. Se, että mitä baarit käyttäytyy, sekin tulee osa 2 tulossa. Siitäkin jo päättää baareihin, koronan takia ei pääse baareihin, niin joutuu olottaa sitälle, mitä kuvauksen odottamaan. Mutta joo, me on kuvataan täällä näitä leffoja nyt kuvataan tänä vuonna. Minä puken rahaa siinä nyt, mulla on ominainen leffikiikka, mutta paljon leffikiikka pitää ostaa, niin arvioin, että niihin menee 20 tähän yhteen leffaan. Ihan 100 euroa, mutta melkein 100 euroa voi mennä yhteen leffaan. Mennä melkein. Leffaa ja leffa varten sitten tehdään oma musiikki, tehdään itse musiikkiin. No, kun kikaa löytyy kikaa täältä. Ja itse tehdään musiikki, tehdään leffaa, ja itse musiikki, tehdään leffa. Niin on nice, itse tehdään leffaa vaan musiikki. Ja katsotaan, mitä se tuntuu tässä. Saadaanko miten tuon leffa syntymään, niin mitä pirattaa tuolla yhdelle jutulle. Mutta ei mennä ihan uudet tarpeet, kiittää kästä, kumantaa. Tää tulee joku julkisti tuossa. Mä oon ennen jo vähän marraskuussa ennen kuin koukaan täällä, kun kuvataan on joukaan, niin saatte vähän tietää sitä vähän lisää niitä tästä. Leffakin ei tiedä, tuo jo marraskuussa vasta julkistuu. Mutta joo, moi moi kaikille, moi moi.